Tervetuloa Helsingin kansanlähetyksen Alppi-studioon ja teemme tätä ohjelmaa Karjalan katu 2, jossa pidetään myöskin joka sunnuntai kello 11 Jumalan palvelus. Tervetuloa myöskin sinne, joka sunnuntai siis kello 11. Aiheenamme ovat ohjelmat sanasta ja ajasta ja tänään erikoisesti Raamatun juhlat, ikään kuin osa 2 Mooseksen kirjojen 7 juhlan sarjasta, ne viimeiset 3. Toivottavasti olet voinut katsoa jo aikaisemman jakson, jossa käymme 4 ensimmäistä juhlaa läpi. Seppo Palonen on tässä minun vieraanani ja olen itse Jouko Jääskeläinen ja yritämme keskustellen viedä sitten tämän haasteellisen ohjelman läpi. 3 Mooses 23 on siis se Raamatun luku, jossa oli nämä 4 juhlaa, joita kävimme edellä lävitse. Ne ovat toteutuneet sekä Israelin kansan historiassa, he viettävät näitä juhlia oman näkemyksensä mukaan ja eivät tietysti voi esimerkiksi uhrata temppelissä, mitä siellä Mooseksen kirjoissa määritellään, koska temppeliä ei ole, mutta juhlia vietetään ja sitten meidän kristittyjen usko mukaan 4 ensimmäistä juhlaa ovat saaneet sitten toteutumansa kristillisessä historiassa ja ajan laskussa. Mutta meillä on vielä 3 juhlaa läpi, siinä mielessä aika haasteellisia, että joudumme vähän katsomaan ajantapahtumia ja Raamatun tekstejä ja ymmärtämään, mistä puhutaan. On 3 viestiä, on sanoma seurakunnalle ja kristityille, on sanoma Israelin kansalle ja on sanoma myöskin koko maailmalle. Ensimmäinen viesti kristityille on pasunansoiton juhlassa, eli uuden vuoden päivässä, siis juutalainen juhla, mutta me tarkastelemme sitä näin ilmoitushistoriallisessa kokonaisuudessa. On suuren sovintopäivän viesti, joka on aivan erityisesti juutalaiselle omaisuuskansalle. Ja sitten 3. viesti on lehtimajan juhlan viesti, joka sulkee sisäänsä nämä molemmatkin ryhmät edellä mainitut. Ja miksei samalla koko luomakunnan ja meidät kaikki tässä maailmassa. Nämä syksyn juhlat ovat varsin vavahduttavia. Ne ovat toisaalta tavattoman iloisia, rohkaisevia, mutta ne ovat myöskin hyvin puhuttelevia. Raamatun historiallisesti voimme ajatella niin, että nuo 4 juhlaa, jotka ovat siis kristillisessä historiassa saaneet täyttymyksensä, niiden jälkeen on nyt ollut tällainen pitkä tauko. Juutalaisen kansan kannalta se on ollut hyvin kuiva ja kuuma kesäkausi. Ehkä tuo ajatus tällaisesta kuivasta kaudesta omalla tavallaan kuvaa omaisuuskansan rujoa karkotusta luvatusta maastaan pois ja kaikkea sitä sanomatonta tuskaa, jota ihmiset ovat heille aiheuttaneet, jossa myöskin kristikunnan osalta on selvää syyllisyyttä osoitettavissa ja anteeksi pyydettäväksi asti. Mutta edessä on kuitenkin virkistävä syksy. Syksyhän ei ole Raamatussa ja Lähi-idässä huono vuoden aika. Se on sateiden ja ikään kuin uutta valmistavan vaiheen aikaa. Ja nämä 3 juhlaa alkavat siis 7. kuukauden ensimmäisestä päivästä noin meidän syyskuusta. Sehän vähän vaihtelee riippuen mikä vuosi juutalaisessa kalenterissa on menossa. 7. kuukauden ensimmäinen päivä on siis pasunansoiton juhla. 3 Mooses 23 siitä kertoo ja kestää 23 alkaen. Siitähän on historian kuluessa muodostunut juutalaisten uusi vuosi, jossa he siis vaihtavat vuosilukua. Nyt kun tätä nauhoitetaan syksyllä 2022, niin hetki sitten on alkanut vuosi 5783 ja sitten taas siitä mennään aikanaan eteenpäin. Joka syksystä tulee yksi numero tietysti sitten lisää. Samalla tuo huhtikuun aikoihin sattuva ensimmäinen kuukausi, jossa on nämä alkupään juhlat, niin sekin on oikeasti ensimmäinen, että tavallaan tässä on niin kuin 2 ensimmäistä kuukautta juutalaisuudessa. Mitä Seppo sinun ajatuksiisi syntyy, kun tuntuuko vähän vaaralliselta purjehtimiselta vai mielenkiintoiselta haasteelta, kun lähdemme nyt vähän niin kuin uutta etsimään, ikään kuin katsomaan, mitähän nuo juhlat nyt sitten meille puhuttelisivat. Takana on ehkä aika semmoinen vahva perusteltu näköala 4 juhlasta. Nyt yritetään purjehtia ihan uutta reittiä. Miltä se tuntuu? Noin vaarista ja isoisesta ja vantaalaisesta. Siitä
ensimmäisessä osassa, niin siinä puhuttiin näistä juhlista, niin avautui se, että niillä on semmoinen eteenpäin katsova merkitys ja niin kuin nimenomaan kristityille, Jeesuksen seuraajille erityinen merkitys, niin odotan mielenkiinnolla, että miten nämä juhlat, niin kuin, miten ne syventää niin kuin Jeesuksen toiminnan, elämän, kuoleman, ylösnousemuksen merkitystä. Mutta kun sanoit, että nämä sijoittuvat nimenomaan syksyyn, niin onko sitten näiden tiettyjen juhla-aikojen lisäksi niin kuin vuoden ajoilla niin kuin joku viesti tai semmoinen sisältö Raamatussa? Ja minkälainen syksy on Israelissa? Niin, tietysti tässä on se yleinen viesti, että nämä juhlat, joita usein niin kuin ylitulkitaan, ovat myöskin tämmöisiä sadonkorjuujuhlia. Siellä lähdetään ensi hedelmien juhlasta, joka siis matalalla liittyy juutalaisuuden nykytulkinnassa sitten siihen helluntaihin, joka on myöskin sitten niin kuin toinen sadonkorjuujuhla, vähän eri maantuotteet sitten kypsyvät ja syksyllä sitten tämä lehtimajajuhla, silloin viimeisetkin sadot on kerätty ikään kuin voidaan sitten levätä, että tässä mielessä tämä näihin vuoden aikoihin kyllä sitten tulee tämä vuoden kierto ja sateet ja muuthan ovat Lähi-idässä vähän toisenlaisia kuin täällä meillä, eikä tietysti ole harvoin on luntakaan, siis joskus kyllä tosin, että kyllä ne tavallaan tähän vuoden aikojen rytmiin menevät, mutta ja kauniistihan siellä puhutaan jossakin korkeassa veisussa esimerkiksi keväästä ja kesästä tulossa olevasta, mutta ei sillä lailla ehkä niin kuin muuten sitten ihan erityistä semmoista johdonmukaista. Käytetään kielikuvissa toki kyllä näitä. Mutta ehkä me mennään tähän Pasunansuoton juhlaan. Sehän juutalaisuuden tämänkin päivän siis käytännössä avaa uskonnollisten ja vähän vähemmänkin uskonnollisten juutalaisten katumuksen ajan. Pitää valmistautua seuraavaan juhlaan, joka on siis ihan kohta, mistä puhumme siellä 10. päivänä 7. kuukautta. Asioita sovitaan myös lähimmäisten kanssa ja toivotetaan, että nimesi kirjoitettaisiin hyvään vuoteen. Et siinä on vähän ehkä erilaisia sanontoja, mutta ajatus on, että se mennyt olisi ikään kuin anteeksi ja että se uusi vuosi, tuleva vuosi olisi hyvä. Tässä hengessä ajatuksessa toivotetaan. 7. kuukausi on myöskin monien vapaapäivien kuukausi, että se on tämmöinen juhlakuukausi. Pasunansuoton juhla näkyy selvästi Uuden testamentin teksteissä. Paavali toteaa siellä, että Kristuksen paluu tapahtuu Pasunansoidessa. 1. tessalonikalaiskirja luku 4. Suuren Pasunansoidessa, mistä Jeesus puhuu, Matteus 24. Ja viimeisen Pasunansoidessa, mistä taas Paavali puhuu siis 1. korinttolaiskirja luvussa 15. Vaikka tässä nyt olemme sitten ikään kuin vähän vaarallisilla, rohkeilla vesillä, niin minusta on vedettävä se johtopäätös, että tuossa kohtaa, jota tämä Pasunansoiton juhla kuvaa, niin tämä armotalouskausi, joka perustuu siis evankeliumin vapaaseen julistamiseen ja vapaaseen vastaanottoon, niin tämä työ seurakunnan kautta, joka siellä helluntaina alkoi, niin tavallaan tulee tehdyksi. Jeesushan puhuu jopa, että tulee aika, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä, jos sehän tarkoittaa nimenomaan siis evankeliumin julistamista. Ja roomalaiskirja 11.24 käyttää sanontaa, kunnes pakanaan täysi luku on tullut sisälle. Että on ikään kuin ajatus siitä, että pakanamaailma, joka me siis ei-juutalaiset tässä tarkoituksessa muodostamme, niin siellä sanoma viedään, se otetaan vastaan, jotka ottavat, ja sitten se tehtävä tulee täyteen. Mitä ajatuksia tämä herättää sinussa? Oliko niin siihen aikaan tuonne pasunansoitto jonkunlainen niin kuin merkinanto? Ja voisiko sitä ymmärtää, että se on niin kuin valmistautumista niin kuin viimeisiin aikoihin? Juuri näin. Sehän oli, jos vaara uhkasi tai piti lähteä yhdessä liikkeelle tai sotaan tai muuten, se oli juuri tämmöinen tavattoman tärkeä asia. Sehän siellä aika hyvin kaikuikin. Sen ajan luonnossa kalliot toistivat, että varmaan kuului suhteellisen pitkälle ja joku saattoi sitten eteenpäin. Tietysti varmaan sitä soittaa myöskin, joka sen kuuli, ymmärsi, mistä on kysymys. Tämä pasunahan näkyy siis näissä juhlakalentereissa erityisesti siinä, että aina tämä pasunansoiton juhla oli tämä vuoden ensimmäinen, siis 7. kuukauden ensimmäinen päivä, eli vuoden ensimmäinen päivä. Ja siinä sitten on myöskin tuon
suuren sovintopäivän eli Jom Kippurin kohdalla myöskin mainitaan pasunan soitto silloin, kun omaisuus tai maaomaisuus piti palauttaa alkuperäiselle omistajalle. Siitä oli omat säännöksensä siitä, että se on siis sekä että sitä käytetään sekä yleisesti historiassa että sitten tietyissä tilanteissa. Siellä Jerikon muuriakin murrettiin sitten näiden pasunan soittojen kanssa. Ja ensimmäinen pasunahan muodostui ehkä siellä jo Abraham uhrasi Iisakin asemasta sen täysikasvoisen oinaan, joka oli ensin tarttunut sarvistaan sinne kenties orientattuna pensaisiin. Tämä pasuna on hyvin tärkeä asia kyllä koko Raamatussa. Ja tulee siellä Uudessa testamentissa sitten vastaan myöskin. Niin kuin näin. Tehtiinkö nämä pasunat, ainakin jotkut niistä niin kuin oinaan sarvista? Se oli se yleisin muoto, mutta on myöskin muita. Jopa, mikäli on oikein tulkinut, jopa metallista saatettiin valmistaa, mutta tämä oli se ikään kuin se viestinnällisesti tärkeä. Ja sitä piti osata soittaa. Minullakin joku pieni tuommoinen on sarvi kotona, mutta ei sitä nyt oikein soittoraikaa. Se vaatii vähän ammattitaitoa. Ja hyvät keuhkotkin varmaan myös. Eli voimme ajatella, että mitä sitten tulee valmiiksi, kun se pasuna soi, Kristuksen paluu tulee ja lähestyy, niin minun ajatuksessani on se, että tulee valmiiksi tämä vapaan evankeliumin julistus. Sehän ei nimenomaan ole mikään yhteiskunnallinen oppi tai yhteiskunnan tämmöinen korjaussarja. Se on elämän ja uskon ydintä, jolla sitten on valtavasti seurauksia tosi ihan arjen elämää. Mutta niin, ikään kuin tämä työ tulee tehdyksi. Ja jos sitten yritämme ymmärtää, mitä se tarkoittaa sitten niin kuin maailmanhistoriassa ja juutalaisen kansan historiassa ja meillä, niin siinä olemme nyt sitten vahvasti, täytyy yrittää peilata sitä hyvin monen Raamatun tekstin kautta ikään kuin niiden valossa ja myöskin historian valossa. Ja tässä suhteessa on ollut hyvin tärkeä tietysti tämä juutalaisen kansan paluu takaisin sinne omalle maallensa monien kiistojen keskellä, niin kuin tänään lehdistä luemme joka päivä tai melkein joka päivä uutisia edelleenkin sieltä tulee. Sehän on kansa, joka on monien ideologioiden näkemystenkin kanssa sinne palannut viimeisen 150 vuoden aikana. Ja tässä tavallaan juuri tämä paluu kuvaa sitä, että nämä tapahtumat ovat ikään kuin edessä. Voimme ajatella jopa niin, että Raamatun ilmoitushistoriassa nämä tapahtumat eivät voisi tapahtua, ellei omaisuuskansa olisi siellä omassa maassansa. Ja se ei mitenkään mittaa ikään kuin, että mitkä kaikki hengelliset ja aineelliset elementit on kohdallaansa vielä, vaan se, että siellä kansa on. Esimerkiksi Hesekielin luvusta 36 alkaen voimme näitä ajatuksia lukea. Onko niin, että nekin Israeliin palaavat juutalaiset, jotka edustavat aivan muuta kuin tämmöistä hengellistä, kristillistä tai juutalaista maailmankatsomusta, niin he niin kuin tiedostamattaan toteuttavat Jumalan suunnitelmaa ja Jumalan lupausta, että kansa palaa maahan. Joo, kyllä me Raamatun ääressä voimme tällä tavalla ajatella. Kristillinen uskohan ei ole mitenkään kovin useasti ilmenevä asia. Ortodoksi uskonto ja juutalaisuuden noudattaminen paljon enemmänkin on, ja sitten on monia muita näkemyksiä, mutta kyllä se juuri näin on. Juutalaisuushan on uskontoa, se on kulttuuriperintää, se on etnisyyttä, se on niin kuin monesta tekijästä tavallaan muodostuu, mutta kyllä kaikki, jotka ovat juutalaisia, tietävät olevansa juutalaisia. Ja sitten näin moni palaa tänäkin aikana, ja tiedämme, kun luemme lehtiä, niin moni joutuu ihan palaamaan sen takia, että on vaikeuksia niissä maissa, missä nyt asutaan. Jopa Euroopasta lähdetään tällaisten tilanteiden niin kuin keskeltä tai koetaan, että saattaa olla ihan uhkaa. Monet profeetat, ei vähitellen profeetta Sakaria siellä, jos katsomme profeetta Sakarian luvusta 8 alkaen, todistavat näistä asioista. Hesekiel puhuu uudesta hengestä, jonka koko Israelin kansa on saava. Ja tässä nyt sitten eräs murroskohta on juuri tämä pasunan soiton juhla, joka muistuttaa siitä, että on jotakin tähän astista ja sitten on jotakin uutta. Jeesushan itse monin tavoin varoitti meitä sellaisista ajoista, joiden keskellä tuntuu ainakin siltä ilmiselvästi elämme. Voimme kysyä, ovatko esimerkiksi tämän vuoden 2022 järkyttävät tapahtumat jotenkin poikkeuksellinen ajanmerkki,
josta voimme ymmärtää, että elämme erityisemmällä tavalla lopun ajoissa. Nyt kun tätä nauhoitamme syksyllä 2022, olemme edelleen saaneet kuulla jatkuvasti sanomia sodasta, ei vain jossakin, vaan jopa siis Euroopassa. Kristinuskon historiallisesti vahvalla maaperällä. Uskon, että meidän on tehtävä kaikkemme rauhan puolesta ja syyttömien turvaamiseksi, niin kuin tiedämme, niin kuin suomalaisetkin olemme halunneet vahvasti tehdä. Mutta emme halua myöskään sitten vaipua epätoivoon. Tässä tulee mieleen kysymys, Seppo, sinulle. Kun katselemme uutisia maailmalta, niin eikö kaikki sitten kuitenkaan ole Jumalan hallinnassa ja hallussa, kun tällaista voi tapahtua? Mitä tämä nyt oikein on? On pakko kysyä. Moni kysyy tällä tavalla. Silloin kun tämä tsunami tapahtui 2000-luvun alkupuolella, niin sen järkytyksen ja semmoisen hämmästyksen jälkeen niin heti tuli vahvasti mieleen, että Raamatun mukaan me eletään tämmöisessä maailmassa, missä tapahtuu katastrofeja ja kaikkea surullista. Että me eletään niin kuin syntiin lankeemuksen jälkeistä aikaa. Että me ei olla vielä niin kuin siellä lopussa, mutta nämä elämä, mitä me eletään niin kuin langenneessa maailmassa. Ja tähän maailmaan kuuluu monenlaiset kärsimykset. Mutta mietin sitä, että kun näitä Ukrainan tapahtumia ja pandemiaa tulkitaan tämmöiseksi niin kuin lopun ajan merkeiksi, niin ne on meille eurooppalaisille niin kuin lähelle tulevia asioita, mutta onko, mites sitten ihmiset Afrikassa ja Etelä-Amerikassa, että nämä tapahtumat on kaukaisia heille. No, pandemia on koskettanut näitäkin alueita, mutta että Ukrainan sota, se on erityisesti koskettanut meitä eurooppalaisia. Että voiko täällä nyt lopun ajat, kun ei kaikkialla ole tämmöistä. Niin, ja järkyttäneet meitä. Ja tietysti kaikkea me teemme kaiken keinoin, että viattomia siellä pelastettaisiin ja sota voisi loppua. Ehkä tätä pitää ajatella niin, että tämä koskettaa nyt meitä vähän erityisemmin siinä mielessä, että Eurooppa kuitenkin on, voi nyt sanoa, kristillinen maanosa aika pitkällekin, jos mennään itäänkin päin, ollut historiassa. Täällä on evankeliumin valo ja ymmärrys ollut niin kuin itse asiassa tietyllä tavalla pidempään kuitenkin olemassa. Ja nyt kun tilanteet on tämä, niin ehkä se sitten puhuttelee juuri meitä sitten enemmän. Ja ehkä me voisimme niin kuin tästä ymmärtää sen, että evankeliumi on avoin jokaiselle. Evankeliumin lahja pelastuu iankaikkinen elämä. Se on tarjolla jokaiselle ihan tilanteesta ja kaikesta ja riippumatta. Se on vain omaksumista, vastaanottamista vaille sitten se asia, ettei sitä torju luotansa. Mutta sitten tässä kaikessa muussa toisella menee paremmin, on onnellisempi elämä ja toiset joutuvat ihan omaa tahtomattansakin kärsimään. Ja tavallaan kun meillä nyt on kuitenkin aika hyvin kaikki, niin tavallaan pitää olla niin sydämessä se varma ajatus, että mä haluan elää Jeesus sinun opetuslapsenasi. Että jos tulee sitten se huonompi aika, niin se ei sitten vie kaikkea. Näin sen nimittäin. Jeesushan sanoi jopa näin, kun hän viittasi luonnon ilmiöihin ja ihmistenkin pahuudesta johtuviin asioihin. Hän sanoi näin, kun nämä alkavat tapahtua: rohkaiskaa mielenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Eli tavallaan se hyvä, mitä on tulossa, on ihan mahdollista ja ikään kuin olemassa. Ja samalla kun me tätä odotamme ja olemme myöskin ahdistuneita ja pelkäämmekin monta kertaa, niin pitää tehdä työtä viattomien suojelemiseksi ja rauhan puolesta ja evankeliumin levittämiseksi. Ja on hyvin tärkeää se, että emme saa olla niin kuin paha palvelija, joka se, niin kuin sanotaan, sohi kassaveljien ja sisarien ja vakuutti, että Herramme tulo viipyy. Että niin juuri ei saa sitten tehdä. Eli tämä pasunansoiton juhla ikään kuin
esikuvallisesti kertoo, että evankeliumin julistus kuitenkin se tulee täytetyksi. Ja kun me katsomme sitten tätä seuraavaa juhlaa, joka siellä on edessä, eli suuri sovintopäivä, niin se on erittäin mielenkiintoinen päivä juutalaisen kansan historiassa. Hän ovat siis sitä viettävät tänäkin aikana joka vuosi, melkein sitten uskonnollisesta vakaumuksesta riippumatta. Silloin joka tapauksessa vietetään sapattia, jopa paastotaan ja ikään kuin liikennekin sitten pysähtyy. Vuonna 1973 hän alkoi siis sota Jom Kippurina, jossa ehkä vihollinen käytti tilannetta hyväksi. Nykyisin ollaan valmistautuneita myöskin ikäviin asioihin, että sillä tavalla ei kaikki ole pysähdyksissä, vaan on valmius erilaisiin tilanteisiin. Mutta tämä on juutalaisen historiassa ja mitä Mooses määrää paastoamisesta. Ja Mooses sanoo, siinä päivänä toimitetaan sovitus teidän synneistänne, se ajatus siellä on, niin sehän on sillä tavalla hyvin puhutteleva, että kun ajattelin, mitä Paavali puhuu omaisuuskansan historiasta, niin nämä ikään kuin menevät yhteen tässä. Mooses ja Paavali kohtaavat toisiaan. Se otamme sieltä juutalaisuuden ytimestä ihan näitä asioita. Eli siis 7. kuukauden 10. päivänä, tai itse asiassa siellä 9. päivän iltana, kun se 10. päivä alkaa, niin paastotaan, työtä ei saa tehdä, autot eivät pääasiin kulje, ja Mooses lupaa näin, sinä päivänä toimitetaan teille sovitus. Tämä on niin kuin aika suuri asia. Mehän olemme kristittyinä ajattelemaan, että siellä pääsiäisessä se sovituksen sana on selkeämpänä, ja näinhän se on meille kaikille uskontokuntaan ja ryhmään katsomatta, mutta tässä sitten ihan erityisellä tavalla tämä asia sitten kohdistetaan Mooseksen kautta omaisuuskansalle, joka näitä juhlia viettää. Apostoli Paavali tuntuu yhtyvän näihin ajatuksiin, kun luemme hänen roomalaiskirjettään luvusta 11 alkaa jakeesta 25, taikka sitten katsotaan myöskin lukua 10. Tulee tämmöinen käsitys, että omaisuuskansan tämmöinen laajempi kansallinen uskon vakaumuksen omistaminen tapahtuu juuri tämän seurakuntakauden ajan loppuessa, mistä puhuimme tuon Pasunan soiton juhlan yhteydessä. Sanotaan jopa näin, koko Israel on pelastuva. Ja ellei Paavali tätä asiaa näin selkeästi apostolin arvovallalla ilmaisisi, niin olisimme vähän tässä epävarmalla perustalla, miten tätä pitää tulkita. Mutta kyllä Paavali tässä lähtee juuri tästä, kun hän kipuilee siellä tekstissä, että miksei minun kansani ole niin kuin täysimittaisesti evankeliumia omistanut, niin tässä hän ikään kuin vastaa, että kun pakanain täysi luku on tullut sisään, niin sitten on tämä olemassa. Sehän sanotaan roomalaiskirja 11 ja 26 käännöksissä vähän eri tavalla, vuodet 38 ja 92 vähän eri tavalla, kaikki tai koko Israel. Mitä se sitten tarkkaan ottaen sanoo, niin sitä en rohkene sitten mennä tulkitsemaan. Mutta on jotenkin niin kuin tällainen lohdullinen tunne kuitenkin, että Jumalalla ovat kaikki kansat käsissään ja myöskin hänen omaisuuskansansa, joka myöskin meidän kristittyjen takia on joutunut paljon kärsimään. Ja mekin olemme olleet varmaan siinä esteenä sen evankeliumin ymmärtämisessä, mitä me olemme halunneet toki omassa elämässä ymmärtää. Mutta se on varmaan jotakin ajatuksia syntyi. Onko tämä ymmärrettävä niin kuin sillä tavalla, että kun Jumala valitsi Israelin niin kuin omaksi kansakseen, niin että vaikka hän laittoi niin kuin heidät syrjään tietyksi ajaksi, niin se ei ole niin kuin lopullinen tilanne, vaan... Näin minusta on Paavalia ymmärrettävä, eikä se muu karamoton, mutta niin kuin tätä ajatusta se oli, että hän pitää kuitenkin lupauksistansa huolen ja kansastansa huolen. Että hän on, kun ajattelemme sitä Abrahamin uskoa, joka oikeastaan on kaiken tämän taustalla, miten hän uskoi ja ymmärsi tämän uhrin merkityksen ja sen, että Jumala voi myöskin antaa ylösnousemuksen. Hän oli valmis uhraamaan oman poikansa. Siitähän koko tämä
tämä niin kuin kansallinen omistaminen, omaisuuskansaksi kutsuminen, siihenhän se liittyy. Ja puhutaan, Uusi testamentti puhuu jopa Abrahamin helmasta, johon sitten ihmiset kuolessaan saavat mennä, jotka pelastukseen uskovat. Niin kyllähän sieltä valtavan väkeviä tämmöisiä virtoja ja näköaloja nousee. Mutta Lehtimäen juhla on sitten vielä tämä viimeinen. Sehän on aivan tavattoman suuri ja hieno lupaus koko maailmalle ja luomakunnalle. Voidaan puhua ennalleen asettamisesta. Tässähän on tietysti erilaisia teologisia käsityksiä olemassa kristikunnan piirissä, kun itse olen siinä käsityksessä, että on tällainen rauhan aika, tuhatvuotinen valtakunta, niin kuin ilmestyskirja sitä kutsuu, jossa luomakuntakin saa toteuttaa Jumalan tahtoa ja ihmiset eivät ole ikään kuin aktiivisesti juoksemassa karkuun vapahtajansa Jumalansa, vaan on ihan tämmöinen erilainen hengellinen ja myöskin aineellinen elämä. Itse ajattelen, että se on asia, joka toteutuu. Jotkut ajattelevat, että se tuhatvuotinen rauhanvaltakunta tarkoittaa sitä, kun evankeliumi on täällä ja sitä julistetaan. Sitten tulee loppu ja viimeinen tuomio. Ja jotkut eivät pidä tätä niin kuin tärkeänä asiana. Katsovat, se on tämmöistä vähän kuvannollista puhetta. Mutta itse ymmärrän, että se on Jumalan tekojen ennalleen asettamista. Ja jos puhutaan nyt näistä ennallistamisesta, nythän on puhuttu tästä EU-metsäasetus, vai mikähän tämä nyt olikaan, ja metsien ja luonnon ennallistamisesta, mutta kyllä tämä Jumalan tekemä ennallistaminen aikana, se on sitten kyllä vähän megaluokan juttu varmaankin tässä suhteessa. Ja tämähän on mielenkiintoinen asia, että juutalaisen kansan historiassa Lehtimäen juhla, se on suuri juhla, se on viikon juhla, suuri ilon juhla. Ja siinähän on taustalla myöskin tämä ajatus tasauksesta, joka juuri siinä Jom Kippurin aikana julistettu 50. vuotena. Maa-omaisuus on palautettu niille, jotka sen ovat menettäneet. Velat on annettu anteeksi, orjat on vapautettu itse asiassa joka 7. vuosi tuo tapahtui. Sehän on tavattoman suuri juhla. Ja jos katsomme sitten hyvin tarkkaan myöskin Sakarian kirjan lukuja 8 ja 14, niin siinähän on ajatus, että kaikista kansoista tullaan, siitä puhutaan lähikansojen nimillä, mutta voimme ihan uskon varmuudessa omaksua, tarkoitetaan kaikkia kansaa, tullaan viettämään yhteistä juhlaa, ja jossa myöskin tämä solidaarisuus ja tasaus, aineellinenkin tasaus sitten voi toteutua. Eli näin tavattoman upeasta juhlasta puhumme, joka on osa tätä Jumalan pelastushistoriallista suunnitelmaa. Mitä mielessä mietteissä? Viime vuosina ja ihan nykyäänkin kohtaa sitä, että Suomestakin menee niin kuin isoja ryhmiä just Lehtimäen juhlille ja juhlimaan sinne. Olisiko näin, että tässä olisi jo niin kuin toteutumassa tai niin kuin ensimmäisiä puroja tämmöisestä isosta muutoksesta. Mm. Varmaan tässä on ihan oikea ja tämmöinen vanhurskas ajatus tästä, mutta jos kun katsomme Raamatun tekstejä, jotka niin kuin tästä rauhavaltakunnasta puhuvat, että Israel asuu rauhassa naapureensa kanssa, Egyptin ja Assurin kanssa, tarkoittaneen Syyrian aluetta noin laajasti ymmärrettynä, että sielläkin, missä on ollut kiistaa, niin on rauha ja yhteisymmärrys. Ja toteutetaan tätä tasausta ja Herran juhla, niin ehkä me olemme nyt, että se on sekä niin kuin hengellinen että myöskin aineellisemmasti ulottuva juhla, niin ehkä me nyt olemme todella vähän siellä puroja niin kuin alkunotkoissa vasta, että mitä se kaikki sitten toteutuu, sen Jumala tekee ja aika sitten näyttää, mutta kyllä siinä oikea ajatus on, että kaikista kansoista tullaan. Tavallaan siinä halutaan olla sitten todistamassa. Olen näistä juhlista hieman enemmän sitten kirjoittanut tämmöisessä kirjassani Juhlien juhlat. Tätä painossa alkaa olla aika loppu, mutta mun sivuiltani joukojaaskelainen.com, sieltä löytyy kirjoista myöskin linkki tähän. Joukojaaskelainen.com, sieltä löytyy linkki tähän Juhlien juhlat-kirjaan. Sitä voi sieltäkin sitten ihan suoraan
ihan luvallisesti lukea, että käyttäkää hyväksi, joka sitä haluaa. Siitä puuttuu vain tämä Otot le moi din, eli tämä Herran tärkeät juhlat -selitys sieltä 1 Mooses 1, koska sen sitten sain hebrean tunneilla tuolla Helsingin yliopistossa. Sitten löysin sen asian, mutta ikään kuin sen tähän, kun henkisesti lisään, niin siellä on hyvin tarkka selostus tästä näistä juhlista. Mutta kaiken keskellä meillä on hyvä jäädä pääsiäisen sanoman varaan, pelastuksen evankeliumin. Se on kuitenkin meidän ydin tässä ajassa. Jeesus Kristus on tullut meitä kaikkia syntisiä pelastamaan. Kiitos, kun olit kanssamme juhlien sanomaa miettimässä. Sehän on syvällinen, joskus vähän pelottavakin, mutta myöskin riemullinen ulottuvuus Raamatun sanomassa. Tässä kohtaa aina tulee mieleen kertoa se vanha kertomus. Tämä ei ole uusi kertomus, mutta vanha tarina lienee tottakin. Pieni poika oli myrskyssä laivassa. Hän ei pelännyt ja muut sitten kysyivät, jotka olivat peloissaan, että miksi olet peloissasi. Muistatko, Seppo, olet varmaan tätä puheessasi käyttänyt. Muistatko yhtään, mitä se poika sanoi kysyjille? Se ei kuulu sun saarnan repertuaariin, mutta mulla on kerrottu, että poika vastasi näin, että minun isäni ohjaa tätä laivaa. Hän ei pelannut ihan sen takia. Eli olemme menossa ja menneet tietysti elämässä ja monen myrskyn läpi, ehkä tulossa jotakin. Myrskyä saattaa olla tulossakin, mutta meidän isämme tässä elämässä kuitenkin ohjaa meidän laivaamme halki näiden kaikkien kesken. Kiitos, kun olit mukana. Ehkä Seppo voisit johtaa meitä vielä pieneen loppurukoukseen. Taivaallinen Isä, kiitetään kaikista niistä hengellisistä sanomista ja periaatteista, mitä sä tahdot tähdentää näiden monien juhlien kautta. Ja kiitos, että ollaan saatu tässä niitä opiskella ja pyritään, että avaa meille vielä lisää tätä aluetta ja anna meille oikein semmoista innostusta sun sanaan, että me tutkittaisiin sitä tarkasti ja löydettäisiin sieltä yhä enemmän sun hyvyyttäsi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, kun olit mukana Helsingin kansanlähetyksen Alppistudion ohjelmassa YouTubesta ja Helsingin kansanlähetyksen nettisivuilta. Nämä ohjelmat löytyvät, niitä voi katsella ja suositella ystävillekin, jos niin haluat. Kiitos, Seppo, ja oikein hyvää jatkoa meille kaikille.